Joo. Aloitetaan tästä suoraan. Mä vaan sanon sen, että tänään on se kansainvälinen lukutaitopäivä. Joo. Joku tämmöinen erikoispäivä. Katsottiin tuosta listasta, mitä erikoispäiviä on. Sen kunniaksi nyt on Strömberg. Joo, se palasi lomilta ja ajatteli, että tulee näyttää, miten tätä pelataan. Katsotaan. Skipattiin nyt tuo Aimo tuossa, mutta eihän meillä on näitä vähän helpompia pelattu, mutta toi Strömberg pääsee nyt. Ja se on vähän hidas botti, niin kun se miettii aika paljon. Me voitettiin se Cagnus Maximus, niin 7-4 on tällä hetkellä meidän tilanne sitä vastaan, mutta joo. Pelaillaan vähän tätäkin vastaan ja katsotaan, miten me pärjätään. Joo, nyt mä aloitin tämän, kun muistaakseni viimeksi botti aloitti. Harmi ei tullut Wolof-kieli. Wolof, joo. Onko tuossa edes mitään 5 kirjaimista? Ei mun mielestä. Aika huonot. Voi olla, että mä vaihtaisin jopa läpänlihan. Jopa ehkä nää. Niin. Ja olisiko... Melkein noin voisi jättää, kun sulla on mahdollisuus saada ensinnäkin se ihan tyhmä Wolof sieltä, mutta sitten sulla on aika hyvä niinku ehkä vielä L ja Onkin voi vaihtaa, niin ehkä sä saat sieltä se jokeri, mutta 2 O:ta on aika hyvä tonkaan, kun siihen on kaikkea foto ja tuommoista, mitä on hyvin todennäköinen tulos, mutta sitten on tietysti hyvä, että koittaa saada bingon, kun tässä aikaisin kentällä on vielä mahdollista, niin F ei vaan hyvä bingoihinkaan. Mutta mä kyllä jättäisin varmaan se F, kun siinä on niin iso mahdollisuus, että sillä saa jotain pistettä. Mä ehkä ottaisin... vaan näin. No kokeile, mä ehkä saattaisin vielä vaihtaa L ja O, niin saa ehkä isommalla mahiksella jokerin sieltä, mutta se on aika yksi ja sama. Nyt tää saattaa vähän hidastella, kun tää miettii myös tässä alussa. Mä tänään säädin tätä hyvin paljon. Niin. Katsotaan kuinka hidas tää on. Onko tää liian hidas tähän peliin? Tää botti toisin kuin toi aiempi, niin tää tekee aika niinku simulaatioita, että mikä on niinku mahdollisimman nettopositiivinen sille, eli se vähän niinku taktisesti koittaa olla meillekin haitallinen. No näköjään se ei osannut simuloida, että tohon saa tietueet. Ehkä se tajus, että se ei ole niin paha, mutta se myös tietysti avasi nuo vokaalit noiden 2 kertoimien viereen, mihin on helppo sit vetää joku, sullahan on nyt toi F, niin saat UFO suoraan tohon tietueen tokaa eihän, niin se on aina riski avaa noi kertoillaan niin vokaalilla tollaan. Olisiko näin? Mut oiskohan toi kannattava kuin T-kirjain? Niin. Hei, se pelasi just 2 pois, niin Gamblers Fallacyhän on se, että kun niitä on nyt mennyt pois, niin sille ei varmaan ole lisää niitä. Joo. 7. Toi on ihan hyvä piste. Mut mun tekis mieli pelaa tää. Vaikka se varmaan vetää joku tappamuoto. Pelaa vaan. Ei tässä niin paljon muutakaan näin arvokasta. Joo. Okei. Tän botin pitäisi olla loppuun. Sä saisit muuten, sori kun keskeytän. Joo, sano vaan. Syvin. Väsynein. Ja joo. Toi ei välttämättä ole meidän listalla, koska ne on näitä sanamuotoja, mitkä meidän on pitänyt... Okei, se oli vielä noin paljon noita tekriä. Joo. Mä testaan väsynein. Se menisi ton E:n läpi itse asiassa. Joo. Olisiko se yksi ylemmäs? Väsynein. Joo. Tää luultavasti ei ole. Mä jopa luulen, että se on, mutta
Ei. Okei. No noit pitää jotain lisää. Se on nämä tietyt tämmöiset sanamuodot, kun väsynythän nyt on ihan normaali sana, adjektiivit ollaan, mutta kun se on väsyä sanasta myös partisiippimuoto, niin jotenkin tämmöiset partisiipit, mitkä on adjektiivin tapaisia, niin niistä on harmillisesti pitänyt vähän niin kuin manuaalisesti sit lisää näitä muotoja. Mä vähän mietin, että Väsyneesti. Ei, adverbimuoto ei varmaan. En mä sitä lisää. Mä laitoin ylös sen. Katsotaan. Syvänne ei ihan mene. Mä luulen, että tästä jossain on muuta. no sävyinen tietysti. Okei. No sehän... Se alkaa tuosta toka ylimmästä. Sä voit vaan kirjoittaa sen. Oliko sävyinen? Eiku mitä sävyi? No niin, tämähän on Tuo on ihan hyvä. Anagrammi tasan siitä, minkä mä ekaksi sanoin, mutta... Joo, ja se ei sitten tullut mun mieleen. Joo. Tässä on vähän UI menee unresponsive, kun mä en ole sitä säätänyt myöskään. Toi voisi päivittää, kun sä vaihdoit tekalla vuorolla kirjaimet tollain, niin Joo, sit kun tuo alkoi prosessoimaan, niin sä et nähnyt, mitä sieltä tulee takaisin, kun se on prosessoinut oman vuoronsa, niin joo. sillä aikaa, kun toi jyllää sen vaihtoehtoja läpi, niin olisi kiva, että seihit näkee, mitkä kirjaimet sä oot sanonut, niin sä voit miettiä sen vuorolla. Joo, se olisi ihan... Onkohan Mayday interjektio, mitä ei voi monikoida? Laittaa tähän, että Se on varmaan kun, interjektio. kun Strömberg jyllää, näytä Rackdroid eka. Joo. Mä laitan tänne ylös. Niin, mä en tiedä, onko se puhtaasti interjektiona, niin silloin... Niin, vai onko se niin joku ihan oma termi? Mä en ole edes varma. Sä saisit sen Se on aina mitä sä saat. Se on vielä tosi hyväkin. Mä varmaan pelaisin, kun siinä on 2 yytä. 48. Se on liian hyvä. Se on liian hyvä. Ja meille jää sohjospotti tuohon 2. Niin, Tohon. ainakin. Mä pelaan tän. Kokeile. Joo, Mayday on ihan oma sanansa, eikä mikään pelkkä interjektio. Se on tietenkin hätäkutsu, joo, mutta varmaan se on niinku myös termi, oisko? Tai sit me ollaan monikoitu se muuten vaan, mikä on, täytyy vähän tutkia varmaan. Tää listalla saattaa olla aina virheitä. Klappi aika jännä, se Joo, avasi niinku klapitkohan tuon 3 kertoimeenkin. 26. Se on ihan hyvä. Mites ton klapin koon läpi niin, että tulee vaikka ihan hanko nyt ei ole hyvä. Haijonot. No sulla on ohiajo ja n-kirja. Että saisit sä tuohon ohiajo tuohon klapin viereen kyllä, jos sä haluat vielä lähteä kalastaa vaikka viimeistä jokeriin. Tai hei, ohiajo tuonne Ufon O:hon on muuten kova jopa. Oota. Ufon O:hon tänne. 1 alemmasta. Joo. Tää on mutta aika kova sana. Okei, meidän joka vuoro on yli 40 koko ajan. Mä varmaan itse asiassa nyt kun tän näkin, niin mä varmaan tän pelaisin. Sinne ei saa mitään huukkia, esimerkiksi lohia. Ja... niin, Okei. ei se taida. Okei. Kuitenkin, nyt me nähtiin kuitenkin noin rack-kirjaimet. Niin se varmaan on silloin just kun sä vaihdat, niin Joo. silloin ne ei näkyy. Mites toi tökse? Se ei taida olla sana, mutta jos haluat kokeilla, että mä kokeilen, mutta se ei kyllä ole. Ei se ole. Mut on niinku vaikka rakse, sehän on sana. Joo. Joo. Hienoot.
Ei. Joo. Entä toho, 44? No toihan on hyvä, mutta... Joo. Mä pelaan sen. Pelaat toi, se on varmaan aika hyvä. No ei mitkään niin huonot kirjaimet tonne ohjaajan viereen, sä saatat saada näille jotain hyvä. Tää on nyt Komi tonne ohjaajan viereen on tosi kova. Joo, totta. Tekee Joo. samalla, mitä muuten tommoset on välillä vaikea niinku tajua. Joo. Mites komi joo. 41. Meillä on aika niinku... Ei mulla ole ikinä tämmönen tuuri käynyt, että joka ikisellä vuorolla yli 40. Joo, tää Strömberg saa nyt vähän kyytiä. Ei, kyllä nyt tässä ei näyttää kuinka hyvä tää Strömberg on. Näetkö miten huonot kirjaimet sillä on ollut? No L ja joo. V ja T ja Ö ja K ja nyt se pelaa näitä lisää, mutta siinä on thresholdi tuohon vaihtoon on, mutta kun se näköjään menee joka vuoro sillä alle, niin se sitten tykkää, sillä on tuon konsonantti-ongelma. Onko sillä niinku sellainen heuristinen? Nyt sillä on pelkkä pistemäärä threshold, Joo, missä eli- kohtaa se tekee vaihdon. Eli just joku sitten heuristiikka siellä taustalla. Niin, no se katsoo parhaat sanat, joo. Ja sitten pistemäärän perusteella tekee vaihdon, jos se on liian huono. Joo. Se on levä. Niin, pelkkä ää siihen on jopa aika hyvä. Ja sitten meillä jää S-huukki tänne. Ja S on noin vähän, niin se voi olla aika hyvä, mutta sinne saa kaikkea muuta. Pää ja jää ja hää ja Mutta niitä mää on ja kaikki tosi vähän. Niitä on jokaista Sää, yksi tää, kirja. tää. Mutta no okei. Kokonaisuudessaan niitä Joo. onkin tosi paljon tuolla. Mut se on silti aika hyvä. Tekis silti mieli pelata tähän. Kun ei se mitään näin. 6 kirjaimista tosta saattanut. Joo. Sitten on tietysti toi, saat ää myös tuohon töks teen alle, niin se on Joo. jotain. Toinen oli 17, niin tää on Joo, 14. ei toi niin hyvä. Yksihän ihan tyhmä on tuohon sävyisen viereen pelaa äänisulia siihen S-leini tonne 3X. Entä tähän säie 16? Ihan hyvä. Saisiko tuohon OK jotenkin? Ei. Mun tekis eniten mieli pelaa tänne ää. Se on mulkin, en mä näe mitään, ainakaan vielä on nähnyt parempaa, että pelaa vaan. Okei, sulla on vokaaleja liikaa ja tuolla on ilmeisesti sit konsonantteja liikaa. Se on pelannut aika paljon konsonanttia. Komihan taitaa olla kieli. Joo. No, nyt se pelasi B tollain ei Oho. niin hyvin kuitenkaan. Sillä on tuo konsonanttiongelma ja se ei nyt Se ei osaa korjaa se ei sitä. pääse sieltä. Täytyisi vähän säätää sitä, että jos oikeasti räkki näyttää ihan kamalalta, niin tee nyt kuitenkin vaan se vaihto. Joo. Siinä on vähän nyt Strömberg, niin vaatii vähän hienosäätöä. Sä saat tohon bi-kohtaan niin alibi, mikä on aika hyvä jopa. Joo, Saat vaan vokaaleja pois. joo. Mä saattaisin ihan vaan suoraan 17. pelata, mutta... Oota, mietin ihan hetken. Varmaan mä pelaan sen. En mä oikein näe. Se on vaan vähän liian hyvä ehkä. Katsotaan, nopeutuuko tää Strömberg loppuun kohden, Joo. kun ainakin varsinkin loppuvuoroilla sen pitäisi olla vähän nopeampi. Mites tää jyllää, että onks tässä minkäänlainen multiprosessointi? Niin kuin, Ei, mä en Joo. saanut itse asiassa toimii sitä. mä veikkaan vähän, että toi Strömberg, niin kun se tuli just tuolta sairaslomilta, niin Joo. sillä on ehkä vielä vähän aivotärähdys, On vähän, joo. koska mä en tiedä, oliko sen kannattavaa tehdä tohon tommonen, että sä sulkit tuolta pistepaikan, eikä saa Joo. liitä paljon, niin se ehkä on ihan tietoinen siitä, että se on häviävässä asemassa, niin sen pitäisi vähän
jättää noita pistemahdollisuuksia auki. Joo. Tää meidän ekspertti aina väliin suljetaan lukkojen taakse, kun se Joo. aivotoiminta vähän lakkaa. Kyllä mä sitä tänään paljon säädin, mutta mä en pelannut yhtäkään peliä loppuun, mä vaan suunnilleen katsoin, että se toimii. Niin. Joo. Mulla on kai 15 pisteen idea sulle, ei mikään hyvä. Nyt nämä pisteet alkaa niinku... Tää alkaa sakkaamaan tää peli. Joo. 15 mä nyt löysin ainakin. Niin. Ansaat. Ei kun se on, onko se ansakset? Ei. Se ehkä on sana, joo. Mikäs sun 15 pisteen sana on? Onko se tuosta alaspäin? Ei. Mutta ootas. 17 mä löysin. Mä oon nyt vähän tässä sokea. Mä näen tuolla As plus Sai on vaan 9. Onko se niin vähän? Se on niin vähän. Joo. Katoin, että se olisi ehkä enemmän, mutta... No toi mun toinen ensimmäinen oli tuolla toi Fe. Niin. Joo. Siihen saa Fen ja Noi on meidän sanastossa. Joo. Toinen puhekielinen muoto, mutta... 16, joo. Joo, se on... niin mä laskin sen vielä väärin pisteenkin, mutta sitten suoraan siinä samassa kohdassa on, kun pelaa So ja Si ja Ok. Sen N-kolumnissa siinä suoraan vieressä, missä oot. Ai tästä. Siitä, niin se on mun toinen, minkä 17. mä... Oli sit 17, mutta... Mut mieluummin pelaisin varmaan tän, niin N pois. Se... Mut joo. Mut mä en tiedä, kuinka hyviä nämä on, että mä ehkä vielä jatkaisin vähän tutkimista. Vähän voi tietenkin pelaa sanat. Tai aasat, jos haluaa vokaaleja pois. Joo, se on parempi. Yksihän on kans pelkkä O-kirjaimen pudotus, tekee odd. Niin tonne, niin se on 11. Tai pelkkä A-kirjain siihen. Niin lähellä tähän bonsai. Joo. Tai bosoni. Ja tai jos se olisi T tuohon perään, niin se olisi vähän hyvin ikävä sana. Joo. Tai sitten jos se olisi U tohon väliin, tuohon N ja S väliin. Joo, siinä on monta. En tiedä. Voi olla, että mä pelaisin jonkun niistä mun 2 kirjaimen dumppauksista. Katsopa tätä konsonantti-vokaali-tasapainoa. Joo. Sä voit ihan turvallisesti pelaa yhden konsonantin ja vokaalin pois, niin sieltä varmaan tulee isolla maheksella pelkkiä konsonanttejakin takas. Niin. Joo. Ja onhan siellä toi jokeri, mutta... Onks Vaasana meidän listoilla? Mä mietin tota itse ja mun mielestä se ei oo, mutta... Mun mielestä se ei oo, joo. Se on aika hyvä, mä mietin tota kyllä. Okei, mä pelaan varmaan... Eihän oo mitään suu-yhdyssanaa tosta Feen vieressä. Mikä menisi kertoimeenkin vielä. Ei taida suusana. Suusana ei kyllä ole mun mielestä. Ei se tietenkään. Suun osa. Ei sekään ole. Ei se ole. Joo, mä varmaan pelaisin. Ehkä mä saattaisin jopa pelaa sen So, koska se, sulla on niin hyvä johto, niin se edes estää ton ään käyttämisen bingoihin. Joo. Tietty sinne jää toi T ja tää avaa kyllä, kunhan pelaa kaksoisveen pois, mutta... Katsotaan, siellä on kyllä kaksois-V pussissa. Mä vaan menin ja pelasin sen. Joo. Tuo O-kirjain on sinänsä ihan hyvä, se olisi ollut tuohon tietoajan toiseen T-hen kanssa. Kiva, mutta... Joo. Melkein suupala. Melkein suulake. Tunne. Okei. Penkat tänne. Se on ihan hyvä.
20. Pakanat. Vähän pidempi, jos haluaa. 22. Melkein kanapee. Oi, se olisi ollut hyvä. Mä missasin just yhdessä pelissä, kun mä vähän... Panakeat. Panas ja siellä on niin tuo on suomennettu versio. Se todella, joo. Tuo oli hyvä idea. Joo, sä missasit jotain. Niin, siis kanapeen ton eri kirjoitussa on C-llä ja 1 E, koska se 1 E olisi aksenttimerkki päällä, niin joo. Menee normi-eenä tässä, kun ei noita... Mä taidan mennä pakanatilla. Se on aika hyvä, ei oikein niin hyvin mitään kummallisemmin avaa. P:n alle menee vaan E, niitä on tuolla tietty pari. Ja meillä vielä on se. Joo, se on ihan hyvä. Okei, sä sait jokerikin sieltä. Hyvä. Pelkkiä konsonantteja sen lisäksi. Muuten kyllä jos vähän... se avaa sulle jotain, niin sulla on todellakin tosi hyvät bingomahikset. Joo. Ja mä vähän pelkään, että se saattaa avatakin jotain, koska tää kenttä ei ole niin hyvä. Niin. Ei uskaltanut avaa. Ei. Okei. Ei sul bingo. Ei. Se on harmi. Tuo jokeri olisi kiva tietty säästää. Sota. Toi jokeri kyllä, joo, se pitäisi kyllä säästää. Mitä jos toi T-hän ei ole mitenkään arvokas tällä kentällä, kun ei ole mitään kohtaa, millä siinä voi bingon, niin... Tai no itse asiassa, jos se avaa jonkun kohan, jos se pelaa noiden alimpien sanojen läpi, niin T voi olla hyvä ehkä säästääkin. Mutta T voi pudottaa kans suoraan alibit. Niin, se on aika paljon. Aika hyvä. 15. Pelkkä pudotuskin. Mutta... Jos mä koitan parantaa mun räkki ihan huonolla. Niin. Ja sitten ei tohon taida mennä mitään alle kyllä. Ei. Siinä on se siinä on huono. Sun pitäisi tää jokerista oo. Niin. Tuolla on tuo OK, niin siihen saa tietysti rock, mutta ei sit mitään muuta. Mitä jos sä pelaat tänne oikealle ylös Xi, pelkkä K ja S pois? Menis 2 kertoina, kun siellä on II. Toi on hyvä, koska sit toi potti... Sul jää niin hyvät kirjaimet. Potti varmaan ihan hyvin voi antaa meille jonkun väylän. Ja R on monipuolinen, hyvä pisteitä antava. Mä meen sille. Ai J ja pelkkää konsonantti. Tuli tosi huonoa takas. Käytännössä huonompaa. Tuli jo huonommat kyllä. Joo, tää on vielä huonompi. Ja se ei antanut meille kyllä nyt mitään varaa tässä. Sillä voi olla tommonen, että se ehkä liikaa saattaa niinku olla defensiivinen. Siinä voi olla mahis, koska... Vaikea sanoa. Voi olla, että sille ei vaikka mene hyvin tuurilla. Niin. Vaikea yhdestä pelistä sanoa, mutta... Nyt sen ei kannattaisi niin defensiivinen olla. Joo. Pitäisikö sulla on niin hyvät alkioit? Niin. Jos toi J on niin ärsyttävä. Joo. Saanko mihinkään
En tietenkään, ei ämmät ole missään. Mä olisin sanonut sejem. Tuo on kiva sana. Jos joku on kaikkein eri niin kuin näitä parlamentteja ja näitä, niin on Puolassa on sejem. Oliks sejem. Oliks Israelissa Knesset? Vai oliks tuo kuulostaa niin skandinaaviselta, mutta mulla on jotenkin mielikuva, että se olisi Israelissa. Israelilla oli oma, tää on Sitten on Puola. Duuma. Joo. Ja kaikkea muuta. Mites tuhlaat sun Jokerista ääne, pelaat tuohon erät ja annat sille kohan sinne? Vai... Ehkä. Koska mitä se nyt enää tekee, sulla on niin paha johto. Ei se voi enää tehdä mitään. Se ei saa tuosta eestä käännettyä sen kaksoisvietä, eikä R:stä kaksoisvietä. Mitä se edes voi saada tosta ees jos sä saat tuon kaksoisvietä konsonantteja, niin tää on sulle ihan tosi huono. Mä en itse asiassa nyt alkoi vähän pelottaa. Mitä jos mä menen täällä silti? Mene vaan. Mä vaan menen. Katsotaan mitä käy. Meen ja... Tuli ihan hyvät. No joo, siellä olisi... Mitä? Okei, se dumppasi tietenkin kaksoisveen se aika järkevästi tonne. Jep. No sen räkki nyt me tiedetäänkin. Joo. Itse asiassa me tiedettiin se jo äsken. Eiks niin? Joo. Jep. Muisk ei saa mihinkään, se on muistaakseni listalla. Pystytköhän se tekemään jotain, sillä on noin tommoset monopuoliset kirjaimet. Niin, monopuoliset, joo. Niin ehkä sä pystyt tekemään joku petauksen. Jos sä pelaat joku Ali tuolta Bakanan viimeisestä Aasta, niin eihän se saa siihen mitään. Aina sä saat varmaan pelaa ralli sitten. Mutta mulla ei ole ällää. Oho. Mutta mä saan Ani. Niin, ja mä saan Anis. Ja mä saan Masu. Tässä on se vaan riski, että se varmaan pelaa sit ralli. Ja niin. sit sä et saa R:n alle mitään. Mut joku tän tapainen, jos olisi. Mitä jos sä pelaat erän eestä jotain? Eihän sulla olisi mitään nelikirjaimista sinne. Se varmaan haistaa ton mun taktiikan tossa. Joo. Sukija. Niin, testaanko? Se on varmaan jopa sana, mutta se antaa vihulle... Mä saan seuraavaksi, mutta se pelaa siihen alla. Alla. Se on sen paras. Jos me voitetaan jotain, mutta mennäänkö tällä? Päästään, kun se pelaa alla, niin mä en pääse eroon itse yhdellä. Niin. Mietitään joku, mikä on ihan hyvä, ei kohdata vaan lopettaa. Joo. Tätä. Se on hyvä harjoitus, löytää joku hyvä. Olisiko tuolta nappaa vaan jonkun pisteen itselleen? Niin. Ensi. Mites? Ei hitto. Tuolla on kuitenkin aina comeback kaikkea, mitä mä keksin. Joo, sillä on joka juttu hyvä comeback. Yllättää. Mitä jos me ohitetaan? Annetaan sen antaa meille jotain. No miten se realistisesti tekisi? Se pelaa alla tänne. En mä ohittaisi. Mitä jos se pelaa tänne alla, kun me ohitetaan? Ei se... Mä oletan, että se on niin hyvin koodattu, että se tietää sun kirjaimet tässä vaiheessa ja tietää, mikä on järjetöntä. Ei se tekisi mitään tyhmää. Mitä jos M-dumppi tonne Soma? Ei. Toi ei varmaan hyvä. Mites jos sä pelaat ton K-läpi Ruksi? Ei sulla ole R. Mä sekoilen. Joo, entä maksu? Ei, älä pelaa maksua. Mä mietin, että se pelaa rulla. Se pelaa rulla. Mutta mä mietin, että jos sä saat pelattua Iin siihen, niin I olisi sulle hyvä siinä, koska sit se ei pelaa oikeastaan mitään. Jos sä pelaat Aankin siihen, niin se varmaan pelaa alla. Okei, mä saan sen maki.
Mutta jos sä saat sen i vielä yhden alemmas ja yhden konsonantin pois, niin se olisi kiva. Miten jos ihan vaan Maksi. naku näin? Mites maksi? Niin, se ei saa tuohon mitään järkevää ja mä saan... Et miten? Mä en saa mitään. Mut näin. Mut sä et saa, tässä ei ole mitään jatkoidea. Makuni. Ei. Kun pitää olla joku jatkoidea. Joo. Entä utuja tonne päin jotain? Niin, totta. En miettinyt tota. Mitä jos mä pelaan siihen uni? Mitä jos sä pelaat ihan muualle? Tonne ylös vaikka sävyisen S-läpi kuin Jussi. Joo, se on niin turvallinen ja pois kirjaa. Ja nyt sulla on nam. Mä Saat, oliks mana-sana? Mana on sana. Sä saat 2 eri A läpi tuolta mana. Onko sulla muuta paikkaa, kun se voi estää tuon koko alueen yhdellä vuorolla? Varmaan... Ei kun voiko se estää Voiko? Se ei voi estää. Voiko se pelaa kala tästä alaspäin? Se antaa A silloin. Jos se pelaa silti A meille tänne. Jos se pelaa pelkästään myös ka, niin silti se jättää sulle paikan. Okei, mä pelaan tän varmaan. Sillä ei ole mitään tapaa estää sua. Mennään tälle. Ei tää hyvä ole, mutta... Se pelas tonne. Okei. Ja nyt sulla on mana, mutta saako se nam mihinkään paremmin? Nam veteran. Ei saa, en mä keksi. Eli mä mutta onko sillä niin huonot kirjaimet, että sun olisi melkein jopa hyvä slowplayat? L ja R. Koska sulla on tossa niinku kohta pelaa tag, mikä on suoraan 10. Sehän on paljon. Niin onks tässä jotain hyvää sit pelaa Eiks Rai? Rai... Ei oo mun mielestä se ei ole meidän listalla. Ei se ole meidän listalla, mutta mä en tiedä, kun se on vaan Rai Ruoho. Okei, mä käyn vähän läpi, että oikeasti saako se noit sen kirjan. Se saa koko ajan la ja la. Niin. Mitä mä en voi estää oikein. Mut R toisin. Jos sä pelaat heti ekaksi vaikka itse sinne ma, niin se vie yhden niistä paikoista. Onko sillä enempää? Se saa rock tohon heti kanssa. Joo, sun on parempi pelaa vaan sen mana. Muuten se saa pelattua ne pois sitten. Tänne. Joo. Onkohan tää paras? Koska se saa vähän joka puolelle koko ajan noita kirjoja. Joo, ei oo mitään nam-kohtaa. Mä haluan vielä varmistua. Ei oo. Tää on ihan hyvä. Pelaa toi vaan. Joo. Yes. No. Tää meni kyllä ihan meille, mun mielestä tää meni meille tosi hyvin, kun meillä kävi näin hyvä tuuri. Tässä oli niin pahoja tykkejä heti ton ekan vaihdon jälkeen. Mä käyn nyt läpi nyt nämä meidän pisteet, mikä on mun mielestä ihan hullu. Niin 44, 67, 48, 44, 44, 41. Ja sitten oli hidasta. Sit vaan, siinä oli koko alkupuoli oli ihan, ja tuolla on vielä 32. Joo. Niin, ihan... Katsotaan vuorot vähän miten me missattiin. Ihan jopa toi vaihtokin, mikä oli eka vuoro. Mä en tiedä, olinko mä laittanut tohon, että vaihdon voi analysoida. Ei sitä tarvi analysoida, mutta niin kuin katot vaihtoehdot. Joo. Koska vaihtoehdothan siellä näkyy kuitenkin, jos tää nyt aukeaa tää ikkuna. Okei. Mut kiinnostava tuolla on tyyfus. Onko se lavantauti? Mä en tiedä. Joo. On varmaankin, kun se heti löysi. Jep. Typhibakteeri. Se on vanha nimitys. Ei tästä pysty katsoa, mitä olisi niin saanut. No toihan pitää muuttaa. Joo. Vaihtoa täytyy muuttaa, että voi analysoida niin, että joo, laitetaan toi ylös. Koska kyllähän nyt nuo vaihtoehdot pitäisi tästä näkemään.
Noin. Mä tajun tuossa. Joo. Okei, sitten on Sävyinen. Oliko tässä muita bingoja? Nimittäin Väsyneen oli yksi, mikä pitää lisää listalle kyllä, mutta... Syvyinen. Joo. Syvyinen olisi potentiaalisesti ollut parempi, koska se olisi avannut sitten 2 yytä kentälle, ne olisi ollut yhteensä vähemmän mahdollisuuksia bingo. Eli syvyinen jäi miettimään. Tämä syvyinen on varmaan hyvä, kun se Y on parempi jättää tuonne. Ja sitten mitä vähemmän sanat uniikkeja kirjaimia kentälle, minkä läpi pelaa, niin sitä vähemmän viholla on mahdollisuuksia. Kyllä tämä simulaatio tykkää syvyydestä myös. Se on selkeästi vähän parempi, mutta se on selkeästi vähän parempi. Tämä oli kiinnostava. Tämä oli niin hauska, noin paljon hirveät pisteet. Tässäkin oli ihan ok kirjaimet, mutta toi J vähän ärsyttävä. Mutta... Tehdään tänne... Niin hyvä piste. Tämähän oli siis, miten sä sitä heti tajusit, mutta siis todella hyvin tajuttu. Joo, toi... Kyllä tämä varmaan paras. Mä luulen, että on paras, vaikka analyysi ei heti sanonut niin, mutta... Niin, kun se ei ole ehtinyt pyöriä. Mä vähän luulen, että se on paras, koska... No on niin yleisiä kirjaimia, että vihollisen mahdollisuus vaan nappaa tosta ilmaiset 48 pistettä on kans niin suuri. Joo. Että sun ei välttämättä tarvitse mennä heti paniikkiin siitä, että sulla on ärsyttävä J-kirjain. Niin. Noi on aika hyviä, noi Oot ja Hoot, ne on hyviä kirjaimia, että niitä ei tarvitse dumppaa. Joo. Mut mä vähän luulen, että kuten antaa tässä jyllää ja ehkä syvemmällä analyysillä, niin kyllä niin, jos taas joo, toi ei ole niin syvä analyysi kuin voi olla, mutta toi silti se tykkäsi loppujen lopuksi siitäkin. Ohjaaja oli aika hyvä löytö. Tää oli taas sun näitä mainioita löytöjä, missä J tippui tohon todella hyvää kertoimeen. Mutta olikohan parempaa? Koska... Ei varmaan. Oli! Jihad! Missä se on täällä, toi spotti? Se olisi ollut 3 kertaa. H1. Se olisi... Okei, sana mikä päättyy D on ihan mahdoton välillä niin tajuu. Tuo oli liian vaikea tajua, kun niin vieraskielinen, mutta analyysi kuitenkin tykännyt tuosta ohjaajusta. Mutta... En tiedä, kyllä toi Jihad oli vaan aikaa hyvä. Tuo oli aika nerokas, että niin kuka ton olisi tajunnut, mutta se on meidän listalla toi sana. No. Kaikki varmaan tietää, mikä on Jihad. Okei. Sitten on tää hienot, mikä se oli taas hyvä nappaus sulta. Ja... Tää oli mun tämmönen niinku... Mietin, sana... saisiko tuohon jotenkin paremman sanan tuohon samaan kohtaan, mutta sit mä vähän mietin, että... Onneksi joku niehot ei ollut vaikka joku harvinainen sana, niin nyt mä voin olla tyytyväinen. Mä löysin sen ainoan kovapisteisen sanan. Luulettaa on hyvä, mä en anna ton analyysin pyöriä tossa. Se on varmaankin paras, mä oletan. Komi oli sun nerokas löytö, yli 40 taas. Ja toi oli semmoinen paikka, että joku tonne menee, niin parempi, että sä otat ne pisteet sieltä. Joo. Joo. Tää on, en mä analysoi, sitä on varmaan paras. Meidän tilanteessa vielä tosi hyvä, kun se ei anna mitään spotteja, se vie tuolta todella kovilla pisteeseen. Tää oli aika jännä tää pelkkien ääkirjainten pudotus. Joo. Tää ei varmaan ollut edes, oliko tää hyvä? No. Sehän on ollut tosi hyvä. Sanoisin, että hyvä. Parempi mun mielestä kuin sää, koska parempi jättää se käyttämättä se huukki, niin... Mihin tähän? Niin se olisi ollut vaan S sinne eteen. Mä olisin pelannut aina ton sään, ään mieluummin kuin sään. Sä oisit pelannut ton ään mieluummin. Niin, just noin. Mä oon tyytyväinen tohon valintaan, joo. Mihin toi läsiä olisi, mitä se analyysi? 7. Okei. Se olisi mennyt tästä tonne. Ihan jännä. Mutta tää on varmaan paras, näetkö tää? Joo, tää on kun meille, tässä analyysi osaa sen sanoa, että kun meillä on tää toinen oma simulaatio, niin se tietää, että meillä on S. Keskimäärin me saadaan sieltä S:stä jotain alaspäin. Totta, joo, se tietää, että me edettiin meille setuppi. Sen se kyllä osaa simuloida. Sitten on sun
hyvä No, löytö. tää oli taas jännä, kun oli Se niin niinku- paljon vokaaleja. Se oli tonne väliin, kun oli paljon vokaaleita ja mun mielestä aika hyvä löytö kyllä sulta. Mä luulen, että tässä oli isompi pisteisiä. Ei edes ollut. No, No, mä sanoisin, että on selkeästi paras, koska vokaali ei Joo. pakko saada veke, mutta tää on monin puolin paras, kun tää ei anna viholliselle mahdollisuutta saada jotain hullua uudelleen. Vai Joo. oota, antako? jostain syystä tuo analyysi ei siitä tykkää, mutta mä kyllä tykkään siitä ja väitän, että aika Kato se, kova. minkä Siellä se takia vähän kurkkas. se kurkkaa tuolla, mutta Joo. en mä tiedä. Tässä voi käydä niin, että 10 simulaatio on. Aha, täällä tulee jotain tämmöstä. Joo. 10 voi olla, en mä tiedä, miksi toi ei tykkää siitä. Tää on vähän erikoista. No ehkä kun tän antaa jyllään, niin se nousee korkeammalle. Nimittäin nyt se nousee. Joo. Mutta mä luulen, että se on jotenkin se vaan niinku intuitio, että ainakin sanoisi. Mutta Kato, tuo miten- oasit, mitä se tuolla ehdottaa, niin aika hyvä vokaalidumppi olisi On. ollut kyllä. Se on J12. Mä haluan Se olisi nähdä, ollut toi pakanan kohdalla. Sehän on aivan todella hyvä Se on vokaalidumpi. tosi hyvä. Meidän räkki varmaan siitä tulee yksinkertaisesti niin hyvä, että oasit olisi ehkä ollut mä paras. väittäisin, että se olisi jopa ollut aika kiva, mutta Mä luulen, että mä en yhtään kadu tota En aliviivaa. mäkään. Se ei ollut virhe. se oli tosi hyvä. Se oli ihan hyvä. Missäs tää So oli? Se on... No toi oli jännä vaihtoehto. Se oli toi Fen ja Noja, Tää oli tää. Si ja Okvur. Ja mä mietin, että kumpi on parempi, tää So vai... Sano. Vai se Noi? sitten, Joo. Ai se on, okei, se on sanoa. Joo. Mä en edes itse asiassa nähnyt sitä, mutta Mutta eihän se ole... mä ajattelin, että Ei hetkinen. pelatun. Sanoa on D10. D10 tosta, niin se olisi... Joku hetkinen, onks mä oon väärässä kohtaa. Se on tuolla D10 on tässä. Ja se olisi... Minne se olisi silloin mennyt? Katonks mä Siinä oikein? ei ollut silloin tunnesana. Eikä siinä ollut Nääs. myös... Joo, se Niin. olisi ollut nääs. Se olisi ollut vaan leveä, siinä olisi ollut... En mä sitä olisi mä, pelannut. mä en tiedä, olisiko mä sitä pelannut. Se olisi vaan avannut tonne uutta lääni. Toi Joo. So, mikä me pelattiin, niin enemmänkin ihan vähän sulkikenttää. Se Joo. esti, ettei voi siinä kohtaa enää bingon lopettamalla ääkirjaimeen. Se on aika marginaalinen linja, mutta Joo. se nyt enemmän se sulki kuin avasi. Mä en oikeastaan nyt tiedä, miksi analysaattori ei tykkää siitä siirrosta. Joo, siinä ei, joku algoritmi siellä ei. Tai sitten se oikeasti se ei ollut niin hyvä. Ei, kyllä se on selkeästi parempi kuin tuo sanoa. Miten se esimerkiksi sanotaan sitä? Ei ole järkeä avaa paikkoja, jos on niin hyvä johto. Joo. Se on, ei tarvi analyysiä, voi käyttää vaan logiikkaa tossa. Ainahan tää toi Niin napakat tuossa on ollut huonompi, kun siihen menee enemmän kirjaimia alle. Joo. Pakanat rajoittaa Mikä enemmän. toi Pata D1 olisi ollut? Se on antanut Joku 3. tänne. Se Se on olisi- antanut triple. Se ei ole hyvä. Eli toi oli paras. Joo. Sitten Tää oli aika jännä. C. Tää ei varmasti ollut paras tää. Tästä analysaattori ei sit varmaan enää osaa sanoa oikein, Joo. koska Kaikki tää vaihtoehdot käyttää jokeri, mutta mihin Skyr menis? nää Skyr on A6. Se olisi tehnyt ylevät ja kai. Aika jännä. Tuohan on aika hyvä. Se olisi ollut aika hyvä, mutta siinä on se sitten, että ei ollut tätä C ja V tuolla oli itse asiassa, joo ne oli just pelattu, se olisi ollut aika hyvä. Tämähän on ihan tosi vaikea. Tää on niin vaikea keksiä, että vaan joku Nigel Richards ton keksi. Vaikka se tuhlaisikin tuon jokerin, niin se olisi aika hyvä. Tää taas oli tämmönen, että mä en tykännyt tästäkään vuorosta, mutta mä nyt ehdotin ja se oli kuitenkin paras piste. Joo, ja sitten olisi ollut toi jäte, mä en taida Joo. sitä katsoa. Mä en tykännyt käyttää tätä jokeria vaan noin, mutta Joo. se näköjään on aika hyvä. Varmaan se nousisi tuossa analyysissäkin ylimpi. Sitten Jussi Tää oli vaan 10. Tää oli vähän... Okay. Somaani.
Mä en tiedä tätä sanaa. Mikä oli somaani? Oota. Se on joku kemikaali. Pakko olla. Mä luulen, että somaani on joku Lähi-idän akselin virkahenkilö. Mä veikkaan, että se on heterosyklinen yhdiste. Okei, sä olit ihan oikees. Kato mikä se on. Joo. Kato. Tässä ei nyt voi luottaa omaan muistiinsa enää, mutta sä sen... Somaani. Mä lasken, että sä muistit sen. Somaani, olisiko se ollut hyvä? Se olisi avannut 3x. Se olisi saanut triple. Kamala. Se ei... Tätä loppuvaihetta tässä ei kannata enää katsoa live-eväliä. Me keksittiin sekvens, millä voi lopettaa pelin 2 vuorolla. 2 vuorolla ja ihan turvallisesti. Turvallinen, mutta eihän me mitään pisteitä saatu meidän lopettamiselle. Tämä on tietysti aika kyseenalainen tapa lopettaa, mutta jos sä löydät, miten sä saat 2 vuorolla kaikki pois sillä, että ei voi pilaa sitä. Vihollisella jäi kuitenkin ton verran pistekirjaimia käteen. Niin... mitä jos toi vihollinen olisi pelannut tämän Jussin? Ei kun niin, totta. Jos me oltais pelattu somaani, niin mitä se olisi saanut? Sen kirjaimet oli Allalr. Onhan se olisi saanut mitään. Se olisi sanonut... Ei se olisi sanonut mitään sinne. Meidän olisi pitänyt pelaa se somaani. Mä en muistanut koko sanaa. Varmaan kun me ollaan sellattu hermokaasuja, niin silloin joskus muinoin me ollaan... Joo. Monessa jaksota, onko tämä 12? En tiedä, mutta on sen oltava 12, jos meillä on 11 laittaa peli. 12 ja Strömberg voitto. Joo, toi oli jännä toi somaani, niin se olisi jotenkin kummallisesti, nyt kun mä mietin, niin se olisi ollut paras kyllä. Arja on vaan englanti. Joo. Vaatii 2 aata siihen eteen suomeksi. Katsotaan, voidaan ottaa ensi kerralla tätä Strömbergia vastaan uudelleen, jos se pääsee näyttää kyntensä, kun sen pitäisi olla ihan oikeasti hyvä. Joo. Mä luulen, että sillä oli ihan järjettömän huono koko ajan toi räkki muutenkin tossa. Mut musta vähän tuntuu, että se ei nyt osannut avaa sitä kenttää. Sen niin kuin sillä, että se on sen eduksi. Niin. Mut pelataan lisää sitä vastaan ja katsotaan miten se pelaa. Jep, mä lopetan tän tähän. Mehän ei analysoitu vihollisen vuoroja, että voi olla, että sillä oli vaan huonot kirjaimet. Ja... Katsotaan, kun sä sait muuten tuolla vuorolla aika paljon. Se oli aika hyvä. Mutta olisiko sen kannattanut tällä vuorolla jättää itselleen tee? Kun se on niin hyvä. Ei kun se sai sillä 6 pistettä sillä pelkällä teellä. Kyllä toi oli hyvä. Se olisi saanut tässä vaiheessa tietueet. Mutta eipä pelannut sitä. Joo. Miten se muuten tuolla ekalla vuorolla jätti itselleen, kun se pelasi sen tietueen? Katsotaan. Se varmaan jätti itselleen een tai teen. Ei jättänyt. E ja K. Se ei pelannut kuteet sit kuitenkaan. Jostain syystä se päätteli, että tietue on paras. Joo, kuteet olisi ollut välittävästi 2 enemmän pistettä. Joo. Ja se ei olisi antanut suoraan viholliselle mahdollisuutta tosi korkea prosentti, että sä saat tietueet. Joo. Ja sit se... No, en tiedä. Katsotaan. Vaikea sanoa, mikä on objektiivisesti paras. Mutta joo. Vaikea nyt sanoa, mutta kyllä mun mielestä tuo tietue ei ollut hyvä, kun se jättää tietueet. Ja ne on E ja T on yleisiä. Mä en tiedä, siinä on varmaan liian pieni mun se rack sample size, mikä se nappaa ne vastalauseet, mitä mä voin tehdä. Et mä epäilen, jos mä nostan sitä ensi videoa sillä, että tää botti on joku tuplasti hitaampi. Niin, ei saa haittaa. Antaa olla. Joo. Niin. Joo. Olisiko se siinä? Jep. Nyt mä lopetan.